altar with me. Come to the altar with me. Sanna ja Riku, on kunnia olla täällä tänään kanssanne todistamassa avioliittonne alkamista. Sanna ja Riku tapasivat 5 vuotta sitten, punkkikeikalla tietenkin. Riku iski silmänsä Sannaan, mutta ei jostain syystä saanut häntä hurmattua heti ensisilmäyksellä. Onneksi myöhemmin, rauhallisemmissa merkeissä, ihastus muuttui molemmin puoliseksi. Vaikka Riku oli suhteen alussa juuri ja juuri päässyt eroon vaipoista, huomasi Sanna Rikussa pilkahduksen viisautta, joka onkin syventynyt vuosien varrella. Suhteen aikana Rikusta on kasvanut aikuinen mies ja isä, Sannasta rakastava äiti. Rikun Bobokissa muutti Sannan luokse pian pariskunnan tapaamisen jälkeen ja Riku muutamaa viikkoa myöhemmin. Ensimmäisenä kesänä kaupunkilaiskissa ja kaupunkilaispoika pääsivät myös tutustumaan maalaiselämään, kun kävitte Sannan kotikunnassa Tuusniemellä. Yhteiselo vaati hieman muutoksia molemmilta. Rikun ruokavalio esimerkiksi koostuu lähinnä kebabista ja ranskalaisista. Ihastuneena miehenä Riku saattoi silti maistaa tofua, seitania, jopa tikka masalaa. Sannan sen sijaan täytyy opetella antamaan vinylsyötin välillä Rikunkin käyttöön, vaikka musiikki ei ollutkaan mieluista. Rikun tanssitaidot eivät olleet parin tavatessa aivan Sannan vaatimalla tasolla. Mutta tokihan rakastunut mies lähti innoissaan tanssitunneille. Tanssimisesta tulikin pian parin yhteinen harrastus. Pari vuotta sitten elämä mullistui kätilöopistolla. Syntyi Aatos Taavetti, joka on tuonut elämäämme valtavasti iloa. Aatos on myös perinnyt vanhempiensa tanssitaidot ja hyvän musiikkimaan. Perheen perustamisen myötä syntyi myös ajatus suhteen viemistä seuraavalle tasolle, vaikka kosintaan saimmekin hieman odotella vauvaarien viedessä pariskunnan mehut. Teidät on tuonut yhteen rock'n'roll-musiikki, pitkät keskustelut, kiinnostus alakulttuureita kohtaan sekä hieman vinoutunut huumorintajunne. Tänään olemmekin kokoontuneet tänne meren rannalle todistamaan teidän sitoutumista toisiinne loppuelämänne ajaksi. Tahdotko sinä, Riku Valtteri Ahola, ottaa Sanna-Maria Taskisen aviopuolisoksesi ja rakastaa ja kunnioittaa häntä loppuelämäsi ajan? Tahdon. Tahdotko sinä, Sanna-Maria Taskinen, ottaa Riku Valtteri Aholan aviopuolisoksesi ja rakastaa ja kunnioittaa häntä loppuelämäsi ajan? Voitte vaihtaa sormuksia. Tämän taivaan ja näiden todistajien läsnä ollessa Lemmyn, Elviksen ja Jerry Lee Lewisin nimen julistan teidät aviopuolisoksi. Saatte suurella morsiointi.